No niin, hyvää iltaa. Kuvaa taitaa tulla ja eiköhän se äänikin tule siinä samassa. Se on hyvää iltaa vaan kaikille vielä näin äänimuodossa. Tänä iltana meillä on Disneyn Atlantis. Sain tämän joululahjaksi tämän pelin joskus. No en kyllä muista mikä joulu se oli, mutta niin. Peli sanoi, että 2001 on tullut, niin ei ole varmaan hirveästi väärin, jos arvo veikkaa, että silloin se on tullut itsellekin. Elokuva en ollut nähnyt ennen kuin pelasin tämän pelin. Ja mä itse asiassa katsoin sen tänään ekaa kertaa, sen elokuva. Just tuossa iltapäivällä. Piti sivistää nyt itse. Vihdoinkin. Ei kai siinä. Startta spell. Seuraa minua pyydän. Äläkä kastele persialaismattoa. Liiku ripeästi, herra Whitmore ei pidä odottamisesta. Vastaa kysyttäessä herra Whitmore tai sir. Seiso, jollei pyydetä istumaan, käytä lyhyitä asiapitoisia lauseita, onko selvä? Oli enkkuduppi, minkä kattoi. Ja rentoudu. Eihän pure. Yleensä. Pitäisikö katsoa, että onko Netflixissä saatavilla suomiduppiakin? Ne oli muuten valtavia pikseleitä verrattuna siihen HD-laatuun, millä mä itse katsoin tämä elokuva. Tuohan oli sama niinku animaatiopätkä napattu suoraan siitä elokuvasta. Terve Milo, nimeni on Whitmore. Olin isoisäsi hyvä ystävä. Ennen kuolemaasi hän pyysi minua valmentamaan sinut retkeä varten, joten aluksi sinun pitää suorittaa pari tehtävää. Whitmore on hieno mies. Ensimmäinen on helppo, tee vain kuten minä. Aloitamme hypyllä! Ui juma, hyppyjä! Ui. Sitten lähitaistelu! Pärjäät useimmille vastustajille oikealla koukulla! On suomiduppi. Aa, pitää katsoa sitten toisen kerran perään. Oh dang, miten mä menen kyykky? Wow. Lopuksi muista, että jos joskus et tiedä mitä tehdä, vilkaise vain ympärillesi. Mä haluan tuon Whitmoren katseluanimaation. Niin, no ei tiedä. Tiedä, vaikka Milo meni samanlaiseen asentoon kuin minne. Ei, tää on invertoitu. Invertoitut kontrollit. No, eihän se vaikea ollut, eihän. Sitten seuraavaa tehtävää. Isoisäsi jätti sinulle paketin. Laitoin sen kirjahyllyyn säilöön. Se on aika korkealla, mutta jos hyppäät hyllyn reunalle, pystyt vetämään itsesi ylös ja hakemaan sen. Löydettyäsi sen, palaa luokseni. Oi, fetch questi. Se on kyllä se 4 perusravintoryhmä. Pekoni, viski, läski ja paalut. Oi. Pitäisikö mun pelata vaan D-padilla tätä? Sillä mä tämän plekkari ykkösellä pelasin. Ei ollut alkuperäisen plekkari ykkösen ohjaamissa. Tai niillä mitä itsellä oli, niin ei ollut tatteja. Kuulehan poikaseni. Seuraavaksi haluan sinun etsivän miehistökansioni ja rikkinäisen avaimen kattilahuoneesta. Miehistökansioni. Siellä on pimeää, joten paina etsin näppäintä sytytäksesi valot. Mitenkäs nämä muut kontrollit? Okei. RL2:llakin voi säätää kamera. Hieno. Paina etsinnä. Mä kyllä striimasin tämän pelin viime vuonna jopa.
Mutta eihän minä enää muista tästä mitään. Mainiota. Tämä valaisee paikkoja hieman. Miten niin hyvin lapsiystävällistähän täällä on. Nämä oli jotain. Jos saat keräämistäsi Atlantis-symboleista kokoon koko Atlantis-sanan, kyseisen tason elokuva avautuu katsottavaksesi. Joo, unohkaa noita elokuvia. Joo. Joo, vahva alku oli kyllä lapsiystävällisyyden kannalta. Tuli kevyt zoomit heti näin. En nähnyt livenä, mutta näin sen highlightin, mikä oli laitettu Discordiin. Vanha arkku. Kipakka isku avaa sen kyllä. Kipakka isku. No annetaan se kyllä. No aika se meni noin kekki. Mitäs muuta se puhuu? Halusin jonkun avaimen. Eikö se kerro mulle? Avaimen etsintä kannattaa aloittaa täältä. Ah, okei. Okay. Taisinkin löytää sen. Rikkinäisen avaimen kärki. Jaa. Täällä on jonkinlainen katkaisu, mutta se ei näytä toimivan. Tulen takaisin myöhemmin ja yritän uudestaan. Okei. Okay. Tää on jännä kyllä, miten nämä on hoidettu. Tämä... Tässä on dupattu suomeksi kyllä nämä puheet, mutta tuntuu, että nämä tyli hyppää ja menee kyykkyä ja näin, niin nämä on ihan enkkudupista vielä, nämä äänet. Ei suomalaiset halunnut tehdä taisteluääni. Näillä muuten vaihdetaan hahmoja näillä radioilla. On Myyrä ja Ootri ja... Oliko tää Winnie? Ja tässä on mysteerihaamo, jota vielä ei tiedetä. Harmi kyllä tällä radionaisella ei voi pelata. Se on vaan tallennusta. Se olisi varmaan liian overpower. Joko mulla nyt on kaikki mitä tämä pyysi? Hienoa! Löysit kadonneet tavarani. Nyt kerron kuinka saat esineet repustasi. Avaa reppusi painamalla valita näppäin. Alien X arvotaan. Ikinä en oo kuullutkaan, minkälainen peli se on. Hetkää, mä en kuunnellu äsken, mitä mun pitää tehdä. Kai mun piti... Ylös ja alas näppäimillä pääset siihen repun osastoon, jossa miehistökansio on. Pitäisikö mun kiinnittää huomiota tähän keskusteluun? Paina vasen tai oikea, kunnes miehistökansio korostuu. Käytä. Kiitos. Tässä on komentaja Rourke. Hän on retkikunnan johtaja, joka opastaa sinua ongelmatilanteissa. Luutnantti Helga Sinclair, retkikunnan varapäällikkö. Jotta retkesi onnistuisi, tarvitset apua asiantuntijoilta. Palkkasimme parhaista parhaat. Kun tarvitset apua, soita heille vain radiolla. Tässä he ovat. Winnie, räjähdykset. Autoin pakoon turkkilaisesta tyrmästä. Audrey, älä anna iän hämätä. Tietää enemmän koneista kuin sinä ja minä yhteensä. Monien, geologia ja myyrän työt. Mies rakastaa soraa. Nyt neljänteen ja viimeiseen tehtävään. Minulla on täällä eräs esine Atlantiksesta. Bumerangi. Ehkä siitä on sinulle hyötyä. Se ei toiminut, kun viimeksi kokeili sitä ja päätyi akvaarioni pohjalle. Et pääse huoneeseen ilman avainta. Tässä on oma puolikkani avaimesta, jonka toisen puolen löysit kattilahuoneesta. Nyt kun sinulla on kumpikin puolisko, voit yhdistää ne yhdeksi avaimeksi. Mutta ei ole löynyt oman avaimensa katki, kun se on niin. Täällä puuhastelu. Toisen vaan pisti piilo. Mitä se nyt sanotaan? Etsi ensin avaimen toinen puolikas, valitse se ja valitse se. Etsi no. Ja valitse sitten toinen puolikas. Hienoa!
Tällä tavoin voit tehdä muitakin uusia hyödyllisiä esineitä. Mies rakastaa Soraa. Kokeile avainta tuohon lukittuun oveen. Avaa reppusi, valitse mitä Soraa? Se käytä. Oven pitäisi aueta. Tavataan, kun olet noutanut bumerangin. Jumman kautta, mikä triftaus. Ovi on lukossa. Hmm. Tämä ruosteinen ovi on lukossa. No, gosh dang it. Mitä asialla voisi tehdä? Oi. Koitetaanpas, jos löytyisi lisää niitä Atlantisaakkosia. Oi, siitä. Enää kolme puuttuu. Hetkonen, siellä on muuten Dudoriaali. Ei mene nopeammin kuin veiva, kunhan vaan veivasin. Ja sukella näppäintä sukeltaaksesi alemmas. Pinnalla ollessasi paina uinnäppäintä uudestaan poistuaksesi vedestä. Brajaks. Selvä. Piti testata veivausfysiikat taas pitkästä aikaa. Pari vielä. Mä muistan, että yksi on tuolla akvaariossa. Miten tätä ajettiin? Miten mä pääsin tonne ylös? Okei, nyt se otti kiinni. Totta. Piti hakea tuo. Tämä. Jaa, minä se... Oi, oi, oi. Tämä on mikä? One-uppi. Ja tässä on tämän äijän pääasiallinen ase. Atlantislainen boomerangi. Pitikö se ottaa käyttöön jotenkin? Ei pysty vielä. Witmoren pitää kai kertoa, että boomerangia voi heittää ensin. Mä käväisin täällä kellarissa vielä tähän väliin. Johonkin välissä täällä pystyt jotain yhtä nappia painamaan. Tää oliko se nyt vai? No ei nyt kyllä pysty painamaan ollenkaan sitä. Annetaan asian olla. Palaa taatusti halusta kokeilla bumerangia. Mutta ensin sinun täytyy ottaa se käyttöön. Tee se avaamalla reppusi ja valitsemalla bumerangi. Mainiota! Nyt bumerangi on koko ajan käytössäsi. Se voi olla tarpeen, kun miettii, mihin olet matkalla. No, suoriuduit tehtävistäsi, Milo. Voit lähteä vaikka heti. Nouse hissillä kirjastoon ja jatka matkaasi. Mutta jos haluat jäädä hetkeksi, kerron sinulle salaisuuden. Tutki tarkasti kattilohuoneen puhujakoroke, niin koet pienen yllätyksen. Nähdään. Ohi yllätyksiä. Kellarissa on yllätys. Mennään katsomaan. Joo. Ja nyt tätä voi hipelöidä. Mistä tätä muuten ajettiin tätä bumerangia? Ympyrällä. Joo. Nyt voi tästä ensimmäisen persoonan kuvakulmastakin heitellä. Ja täällä on tämmönen pieni... Ampumarata. Bumerangin ampumarata. Seiso lattialla olevan Atlantis-symbolin päällä. Yritä osua naamioihin ja rikkoa Whitmoren ennätys, mutta varo osumasta kalloihin. Sitten on näitä vihreitä kristalleja. Ja nämäkin teki jotain. Jokaisessa matkan osiossa on kätkössä salaperäinen vihreä kristalli. Niiden yhdistetty voima paljastaa salaisuuden. Niiden kaikkien etsiminen voi olla vaivan arvoista.
Ei se oikeesti ole vaivan arvoista, kunhan vaan puhuvat. Pauta pekonia, viskiä, läski. Kyllä. Näyttää kyllä aika herkulliselta ne sen äijän ruuat. Kaikki on vihreä, kaikki on tästä ruskeaa mössä. Mitä tää taitaa? Mitä mä tohon osoin? Invertoidut kontrollit on paholaisesta. En osaa yhtään. Hippa. Tuohon arkku aukesi just. Tämä on vaikeampaa kuin luulisi. Uusi yritys. Oi, se olikin. Jaa, huuti. Mutta mä osuin tuohon pronssiseen. Vähän jäljessä, mutta ei se mitään. Tuo voi kuvitella, minkälaisiin pistemääriin mä pääsin tässä, jos mä oikeesti osuisin näihin maskeihin. Nyt ei kyllä tunnu jotenkin nallekarkit menevän tasan tässä. Tällä kierroksella. Joo, ne joot ihan samalla kaavalla tuu. Onko Whitmore nähnyt tuota suoritusta? Omia suosikkielokuvia. No niin, hienoa. Mä itse katsoin sen tänään ekaa kertaa. Ja se oli ihan hyvä. Ihan hyvä. Viinoinkin sai vähän enemmän kontekstia tämän pelin tapahtumille. What? Onneksi taistelessa ei tarvitse tähdätä näin tarkasti. Ei tarvitse ääri tuskin tähdätä ollekaan. Nyt mä sen tein. Hieno. Ja komeasti ylittää vielä. Ui. Tuskinpa kukaan rikkoo tuota ennätystä vähän aikaa. Voitiin 70-sen papan bumerangiheitossa. Nyt mä oon kova jätkä. On muuten pikkusen hämärä. Se on joogaamassa. Whitmore on joogatranssissa. En halua häiritä häntä. Miksei voisi liittyä joogaan mukaan? Niinku... Ei nyt saa yhtä siistiä muoveja kuin Whitmore, mutta... Tämä on nyt paras, mihin mä pystyn. Whitmore on joogatranssissa. En halua häiritä häntä. Tämän oli hyvä, kun mä... Laitoin setuppeja pystyyn tätä striimeä varten tuossa aikaisemmin. Jätin tämän pelin valikkoon, jonne tuo Whitmore on puhelemassa koko ajan, niin alkoi pikkusen kypsä siihen puheisiin, kun se 20 kertaa pyytää joukaamaan. Michaelin GTA Vitosessa. En kyllä tiedä, minkälaiset siinä on, mutta... Mailoillaan kieltämättä aika sulavat. Mä unikö jo tarttisit tallentaa, mutta mä tallennan silti. Oho. Tuo loppuu muistikortista tilapia. Olisi itse pärjännyt paremmin. Vaikka ei tässä mitään oikeita muistikorttia olekaan kiinni. Noi. Nähdään! Sonic Moisekin, tervetuloa vaan. Valitse taso ja käy kohtaus. Käy kohtaus. Tää spoilaa tää peli. Tässä on tulossa Leviathanin hyökkäys ja luola. No, turskis.
Joo, Aleksan tuolla striimasi sen... Tai tämän saman pelin ruotsinkielisenä. Näin siitä vähän se. Kokenut kovia. Musat on ihan kova kyllä. Näin niinku... Tämmöseksi ei niin kuuluisaksi musiikeistaan peliltä. Mutta nuohan on ihan elokuvassa suoraan, niin mikä ettei. Vihdoinkin retkikunta on matkalla. Eepos puhuu muinaisista vartioista, Atlantiksen sisäänkäynnin suojelijoista. Toivotaan, että juttu on pelkkää taikauskoa. Joo, ei siellä mitään oo. Onko nämä näitä? Ne on hyviksen näköisiä maskimiehiä. Siinä on, se on kyllä kova jätkä. Ei vihasteta sitä ollenkaan. Suurissa vaikeuksissa. Kimppuumme hyökätään, eivätkä aseemme toimi. Hai pian Audrey korjaamaan ne. Mitä äsken oli vielä mukavaa, mutta nyt ollaan hyökkäyksen alla. Oi turkan. Mistä me löydetään Audrey? Ei, täältä tultiin. Miks tää? Se on täällä. Täällä tosin piti käyttää Winniäkin aika lailla. Mutta. Katsotaan miten nyt päästään etenemään. Audrey on kova sillä tämä, mikäli ei valopistooli aseen. Et pääse tuon hallinnan putken on. No, ups. Skippasi sen vahingossa. Joo. Tarvitaan jykevämpi äijä työntämään tuota tynnyri. Audrey, aseet ovat hajalla. Sinun täytyy korjata ne. Myyrän sora. Harmi, kun siitä ei päästä häirittämään. Siinä on kyllä niin henki ollessa, jos niitä alkaa häirittämään. Mutta Winnie. Tämä taisi jaksaa näitä tynnöreitä jopa työntää. Heti kun mä osuin siihen kohdalle. Noin. Osasin hyvin. Käytävä on näköjään sortunut. Laita Vini räjäyttämään romut pois tieltä. Sortunut? Siihen on joku vaan laittanut laatikoita. No. No niin, dynamiittia. Mikä ettei. Just tämmösiä asioita, mitä kannattaa sukellusveneestä tehdä. Ase on tässä. Audrey pitää korjata se. Joo, ja nyt tarvitsee hakea se Audrey paikalla. Norkin ääneksi Carl Christian Rundman. Aha. Vispaamisesta ei oo mitään hyötyä, mutta se näyttää hienolta. Täytyy ihan tyylin vuoksi sitä välillä tehdä. Kohta voimme tapella vastaan. Oi joi. Tykitys alkoi. Näitä oli
Oli näitä vielä enemmän näitä tykkejä. Pari kolme ehkä kaikkia. Sukellusveneen tikapuut. Milo pystyy kiipeämään niitä. Hyppää ja tartu kiinni. Milo pystyy kiipeämään. Nämä muut ei ymmärrä tikkaista yhtään mitään. Täytyy olla arkeologi tai mikä tämä Milo nyt oli. Joku kielitutkija, että pystyy kiipeämään tikkaita. Oi hittolainen. Ajot on kovat. Ovi on lukossa. Okei. Okay. Noi. Nyt meillä on oikea koulutus. No. Hipasin mikkiä vahingossa. Nyt vasta löytyy ensimmäinen tämmönen kirje. DK64, oi. Se voisi olla kivempikin peli, mutta siinä joutuu vaihtamaan aamua niin usein, jos haluaa kaiken kerätä. Se voisi olla paljon hauskempi peli kyllä, mutta se on näinkin ihan ok. Pikkuisen turhauttava vaan. Kato, Outrilla ei ole vielä sitä historiallista koulutusta tähän. Oho. Täällä ei tosiaan pysty vaihtamaan hahmoja kuin tikkat. Ostaa peli ja pelaa. No, jos löytyy, niin mikä ettei. Valitettavasti en oo omaa kappalettani myymässä. Tää on aivan liian. Ihan liian kiva peli. Sammutin. Tahtoisin vain käyttää myyrää, mutta tämä ei ole siellä ominainen ympäristö. Siitä muutenkin pääsee käyttämään tosi vähän tässä pelissä. Olikohan 2 tai 3 kenttää korkeinta. Ai jaa. Just korjasin kovalla vaivalla tykit, nyt jo saa, nyt jo lähdetään pois. Tarkastusasema. Mä en oo sitä keisarin uusia kuviotakaan nähnyt, mutta huomasin tänään, että se on Netflixissä. Pitää ottaa sekin katsottavaksi johonkin välissä. Mikäs siellä nyt arvottiinkaan? Oliko se Alien X tosiaan joo? Nyt ei oo se yks äijä enää tukkimassa tota ovea, niin päästään etenemään. Katso ylös. Tuolla on kädesi ja seiso sen alla ja tarraa kiinni. Tarraa kiinni, mutta pitääkö tähänkin olla Milo? Kamera ei anna myötään kääntäjä enää yhtä. Joo, ei onnistu. Pistää miettimään, että miten nämä muut pärjää täällä. Sukellusveneessä, kun ei osaa käyttää tikkaita. Alright, let's go. Nyt on intensiivistä actioni. Oho, tuossa Milon laukussa on oikein omat fysiikat. Pisteet siitä, kun ne on tehnyt niin sillekin. Patch, tämä on ainoa tie ulos aluksesta. Sammuta tulipalo! Okei. Okay. Mitenkäs?
Missä se mun lelu nyt on? Siin. No, siellä oli joku. Höpönastot taisi käydä paikalla. Kahva puuttuu. Minun täytyy löytää se päästäkseni täältä. Kahva puuttuu. No niin. Ne käy pysy paikalla. No siinä se onkin. Ihan jännittävältä kyllä näyttää tuolla enempänä, mutta ehkä mä en sinne mene vielä uiskentelemaan. Kyllä on helppoa olla roorikin, kun ei tarvitse kuin komennella vaan. Tää on mikäli ja paikka, mutta tänne mun kai piti mennä. Oi. Ennakoin. Täytyy puuastella ensin vähän se. On nyt täällä sitten. Joo, näyttäis vähän siltä. Kyllä. Oi, kirjain. Mä en kyllä millään jaksanut kyllä stressata näitä kirjaimia. Se tietäis enemmän uimista ja... Mä en tykkää uida tässä pelissä. Sikäli onnekas asia, kun... Tässä on aika iso uintikenttä vielä myöhemmin pelissä. Siinä mä muuten, kun mä striimasin tämän viime vuonna, niin siinä junnasin varmaan kaikkein eniten. Tyylisti ilmaista. No joo. Rorke on vain. Se on kovaa rakkautta. Ei pidä uimista. No niin, mä oon tämmönen tekopyhä. Sitten. Tänne päin. Nyt tämä paikka ei oo niin ekstriimeinä. Siinä oli aakkonen, mutta ei tänään. Ui, hummeri. Ei. Peli ensimmäinen vihollinen muuten. Tämän ensikohtaamisen kunniaksi jätetään se henki. Myös sen takia, että happi loppuu aika helposti. Ja mä varmaan saatan hukkua. Katsotaan miten käy. Oi. Vesi yltää jo näköjään moottoreihin. Audrey ei kyllä ilahdu. No ei varmaan. Mutta se ei kyllä rajoita pelkästään Audreyhin. Mm.
käy muuten heikosti pian. Mutta tää kenttä ei varmaan... Ei kestä kovin kauan enää. Siinä mielessä, että tää loppuu... Varmaan nyt. Lats. Huip! Noi. Osuttiin siihen aukkoon. Aika ottaa muistikortti käyttöön. Kyllä vain. Justiin tänään hoksasi, että Tomba 2 tunnetaan myös nimellä Tombi 2, niin olisi ollut ihan sopiva peli kans tähän. Mutta pikkusen myöhäiseen hoksasin, kun se oli vasta tänään. Nähdään. Joo, se on vähän tommonen liukuva. Liukuva kontrollit. Ui kauhea. Leviatanin hyökkäys. Mitä tätä ajetti? Nää invertoidut kontrollit on kyllä pahalla asesta. Saisiko näitä vaihtaa pois? Ei oo luontava. Tai siis... Ei ne siinä mielessä oo invertoituja. Tottunut siihen nämä ylös ja alas menemään toisinpäin. Energiasalamia. Ui, hitto, olikin nälkä. Minä näen jotain tehomakkaraa. Ne on näitä muuten. Ne pitää ampua pois. Ei ressiä. Tekis mieli sanoa, että tää ei oo hirveen vaikea kohta, mutta se johtaa siihen, että mä epäonnistuin siinä saman tien. Sieltä oli kai kunnolla salamasari. Ei siis, salamisari. Vedenalaisia Annosa ja Medusa ja Miina. Ei oo mitään oo, jotain atomisieni. Ei on, ei joo. On täällä Medusojakin, sit on jotain atomisieni. Oi kauhia. Tästä on muuten. Näistä kohdista on hienoa, ettei niitä kaikkia missä play. Tarkistuspiste aktivoitu. Huijui. Harmi kun mä en... Mitäs tässä on aika?
50 minsaa. Joo, mä tuskin ehdin yhteen kivaan, vähän samantyyliseen kenttään. Ainakaan jos mä pelaan normaalisti. Tästä tulee aika pari aika pitkää kenttää tämän jälkeen. Kattokaa, kun mä kerään nää miinat itseäni. Yksikään ei jää yksin. Tähän ei voi kuolla, jep. Heti kun pääsin sanomasta, niin kuinkas käykö. No, nyt tuota Framerate otti kyllä osuma. Liian raskas peli pleikkari ykkösellä. Mitenkään vanha muuten on se Disney Hercules-peli, joka oli tässä eilen taisi tulla maratonissa. Se on niinku pikkusen vanhemman näköinen peli kuin tämä. Mutta kuinka paljon vanhempi se on? Sehän ei tainnut pahemmin käyttää mitään 3D-ympäristöä ja ollenkaan, että puhtaasti 2D-peli. Oi oi, selvittiin. Harjar, oi, oho, jep. Yli 7. Joo, oli se sitten aika alvanen. Aika ottaa muistikortti käyttöön. Käytetään sitä muistikorttia. Näyttää oikealta valinnalta. Älä poista memory card-korttia. Palaat vielä. Eli älä poista muistikorttikorttia. Valitse taso. Atlantissa ei odota ikuisesti. Luola. Kyllä kentän nimi on Luola, niin se on seikkailu tiedossa. Tässä kentässä itseänsä ei tainnut olla hirveesti mitään. Että tästä vaan mennään kahteen muuhun kenttään. Vihdoinkin kiinteällä maalla ja matkalla Atlantikseen. Epoksessa mainitaan iso kivinen ovi. Sen avaamiseen tarvitaan 2 kristallia, jotka saa läpäisemällä tulen ja jään kokeet. Kunhan pääsemme ovesta, olemme jo melkein perillä. Mä en hirveesti yllättynyt, että näitä tulia jääkokeita ei siinä elokuva sitten ollutkaan. Siinä oli kyllä se luminen paikka kyllä, mutta se muutama sekunnin kohtaus vaan. Atlantiksen voimaa. Keräämällä 15 saat uuden elämän. Sanokaa chatti, että mennäänkö ensin jää- vai tulikokeeseen. Mä keräilen täältä vaikka juttuja sillä aika. Tuosta saa one-upin, siinä on joku söpörapu. Se saa olla suuri kunnia olla meidän ensimmäinen uhri. Näin. Muistosi elää sydämissämme. No. Nyt mä oon jotenkin tottunut, että ympyrästä hypättäis, mutta se asia ei ole niin.
Siinä oli kyllä ninjarapu oikein. Täällä oli tämmönen kiva pikku piilopaikka. En löytänyt ihan ekalla läpipelulla. Näin siinä joku sympaattinen... Oli sympaattinen liskojepä. Erivärisillä kristalleilla on eri ominaisuudet. Yritä yhdistää niitä esineiden kanssa, niin huomaat erot. Jäätä näin me halutaan. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä. Mieluummin jääkoe. Tulikokeessa on semmonen pikku seikka, että jos sä et hoksaa hakea sitä kristallia yhdestä paikasta ennen kuin lähdet toista reittiä tutkimaan, niin se meni siinä sitten, kun pitää mennä koko kenttä uudestaan. Tännekö ne kristallit piti tuoda? Eivätkö tän... Joo, jos ne kristallit piti tuoda tänne, niin... Jääpatsas! No joo, jääkristalli aktivoi sen! Saatoo valehdella sitten, kyllä mä varmaan tämän paikan löysin, jos mä pääsin pelin läpi. Ilmahaaste. Mutta eihän sellaista ole olemassakaan. Mennään jääkokeeseen. No. Jos näyttää siitä, että mä heitän boomerangin hassuun kohtaan, niin mä varmaan yritin hypätä. Aika ottaa muistikortti käyttöön. Kuitenkin tulo game overi nyt. Mihin osaan Atlantista haluat mennä? Siinä. Nuo about 5 sekuntia on kaikki mitä siinä elokuvassa on tästä koko lumipaikasta. Tässä pelissä ei ihan 5 sekunnissa kyllä mennä. Jääkoe. Joukko kylmiä lumisia luolia, joista yhteen on epoksen mukaan kätketty jääkristalli. Liukkaalta näyttää, joten parasta olla varovainen. Kannotta pluikasta. Ei. Ei tämäkään kyllä mikään herkkupaikka ole täällä näitä jetiä. Ai. Huija sitten mua. What? Ja tässä on tosi ikävää väistää noita hyökkäyksiä, ellei mä oon sitten missannut jonkun pro-stratsi. Niin, mutta tässä on teoreettinen pro-stratsi. Miten se kyykky tapahtui? No. Whitmoren opit. Toimiskohan? Ei. Pidä kyykkys. Saiko siitä jotenkin, jos keräs kaikki valkoiset kristallit? En muista, kun 15 sai yhden lisäelämän. Ovi on lukossa. No avataan se. Oi joi. Pakko kurmurilla. Se on hieno kenttä. Siihen mä haluaisin päästä, mutta ei taida ehtiä normipelaamisella. Hakkikselta terveisiä. No Joshua on hieno mies. Harmi, että sillä ei voi pelata tässä. Olis päässyt vaikka käyttämään siitä sen luusaha.
Leffasolo jäätä. No... No lunta oli. Eikö se ole jo tarpeeksi lähellä? Niillä on pro-stratsit. 3-1. Ja hyödyntää vielä tämän pelin kameraakin. Webcami. Ei se niin oo. Jellona huijia, älkää uskota. Oot Riita pääsis käyttelemään. Tehdään se. Se on tasan yksi asia, mitä täällä tehdään Outrealla, mitä ei Mailolla ei voisi tehdä. Vastamyrkky. Ampataan jalkoja. Siinä olisi kyllä. Sopisiko enää lastenpelimaratoni? Siltä on rikki, mutta katso ylös. Tuo kivipaasi heiluu, jos sitä tönäisee, se putoaa. Joo, pitäisikö mun käydä vähän tönäisemäs sitä? Tai ehkä mä ammun sitä. Box. Nää on rasittavia. Siellä tulipaikassa on ihan vastaavia mörköjä. Ne yllättäen ei oo jetejä, mutta hyvin samanlaisia näin niinku rasittavuudelta. Mutta nyt mä tein sen virhe, että mä kattoin chattiä. Mihinkä mä menen? Mistä mä tulin? Tuolta ehkä. Ei täältä. Väijytys. Selvisin tämän perästi. Se oli intensiivinen. Vartin taistelu. Vetkän... Tuo olisi muuten idea. Facecami Bob Rossista. Täälläkin... Mitäs tämä? Tää on jotain tosi HC-puzzle. Jep. Ja sitten... Tuota. Vai sittenkin tuo? Muuten näyttää pikkusen samalta. What? Tää muuten tippuu varmaampi. Mennään pois. Mietitäänpäs asia nyt uusiksi. Jep. Ei ups, luul. Väärä. Nyt löytyy se pelin vaikein kohta, josta ei kukaan pääse läpi. Se taitaa sittenkin tämä täällä. Joo. Ja nopealla vilkaisulla näyttää samalta. Siitä. Siinä olet syyllinen. No niin, selvittiin siitä hauskasta kohdasta. Koska nyt aika tippaa.
tällaiseen kuoppaan. Tää on kyllä kauhea paikka. Täällä on kokentaisia risteyksiä. Osattais päättää, että mihinkä meni se ekan. Tähdätään vähän ylemmäksi. Pistä. Olikohan Ootorin hommat siinä? Mä en ainakaan muista, että olisi enempää jäätä. Tai siis näitä jääpuikkoja justiinsa. Mikäs? Höpsö se siellä? Susi. Tai siis ole. Atlantislainen jäähissi. Hetkä, mikä... Ja joku nyt riehuu täällä alueella. Mitään ei näe. Ihanaa. Ahaa, täällä on joku Iron Man. Rautajäbä. Eiku Iron Giantti. Lähempänä siitä. Hetkinen, sattuukohan tuohon räjähdys muuhun? Ei välttämättä. Mutta ei sitä ikinä voi tietää. Enemmän salipäiviä, että tämä pikkujeti ei ole läheskään niiden muiden tasolla. Ai niin, nää torjuu. Tai yrittää torjua. Spämmii vaan tarpeeksi kauan, niin kyllä se läpi menee. Prostrats. Mitäs tämä puuhaa? Aha. Oh no. Nyt tää on Super Mario 64. Ronsu. Noin vaan. Kun ei saada sivistyneesti auki, niin mennään läpitte. No. Yritän nyt. Kiitos.
No niin, lusukko lähtee. Se on vaan. Ei sinua, kiitos vaan osallistumisesta ja toivottavasti osallistut jatkossakin maratoneihin. Mihinkä mä haluan mennä? Ei kun jää. Katson nopeasti, että tuolla oli joku isompikin reitti vielä. Onneksi ei ollut. Muutama olisin joutunut menemään sinnekin joskus. Mammutti meni kai tuonne vasemmalle. Mitäs täällä on? Hetkonen. Ahaa, tämä on se joona. Oli niitä jääpuikkoja. Siinä se höpsö onkin. Se tosin ei ollut hirveen säyseä eläin mun mielestä. Jep. Oi. Kamera kiitos. Mä muistan sen kohdan siitä Atlantis-elokuvasta, kun Maelo juoksi mammuttia pako. No. Sitten se painaa ympyrää, kun sen piti hypätä ja kuole. Mihin mä oon? Ja miksi mulla on 4 HP:tä? Nyt voisi olla aika pistää vähän ensiapupakkaa se käyttää. Noin. No muuten aika melkoisia harppauksia nuo Maelo. Jutut, kun katsoo mihin se jalanjäljet jää. Sekin tyhmä. Miten sä tolleen nyt teit? Ei se oo kuulevinaankaan. Tää menee jo paljon paremmin kuin äsken. Kaikkea siitä saa aikaiseksi, kun painaa oikea nappi. Turkainen se saavuttaa. Päästään mut pahasta. Vapuja. Tää on melkein intensiivisempi kuin Sonicissa. Se on nopea kohdit. Silloin kun niitä joskus silloin tällöin on. Uhuh. Rip mammutti. Hetkonen, pääsikö täällä käyttämään myyrä? Menkää nyt kotiin. En aio mennä tuonne, kuka tietää mitä pimeydessä lymyää. Ehkä joku toinen ryhmän jäsen on paremmin valmistautunut. Joo, kyllä. Sitten pitäisi hoitaa radio vielä. Tuolta tuli kai noita robotteja lisää. Ei lopu tappamallakaan. Mennään nyt vielä takaisin. Olisiko siellä radio johonkin?
On, tuolla ylhäällä. Siinä on taas tikkaat, josta vain Milo ymmärtää. Kyllä. Nyt päästään pelaamaan myyrällä. Heittää Sora. Taistelutekniikka on parempi kuin Bruce Leellä. Vittu se ei kun ei räjättänytkään. Siistit tyypit ei kato räjähdyksi. Myyrä tosin ei yllättäen osaa oikein hypätä. Miten se... Siis... Ei saa olla saanut vahvempaa valoa ollekaan. Ei kai sitten. Siinä oli... koneen... Siinä. Nyt pikkusen pimeä huone. Jaa, no niin. Saatiin reitti johonkin auki. En oo vielä tollaista paikkaa nähnyt. Ja se olikin nämä siinä. Katsotaan vielä onko keskellä mitä. Yhtään on minkäänlaista hajua, että minkälainen tämä huone on oikeesti. Tämä... Saattaa olla, että nämä myyrän kivet oli aika kova ase. Siinä mielessä, että niitä on kolme. Mutta Mailolla jatketaan, se on se yleisjätki. Joo, tänne. Sitten. Ei mitään, mä oon jumissa. Ei täällä ollut mitään. Joo, ei. Varmaan se toinen reitti, minkä ohitti mä menin tossa äsken, niin siellä on jotakin. Rautajätti ja turpi. Ihminen voittaa teknologia. Myyrän kivet on kovaa kama. Oi joo. En oikein yhteisyökkäys. Muuten joo. Nyt kun näitä värikristalleja on löytynyt, niin... Tehdään näin. Yhdistetään bumerangiin. Saadaan erikoisjuttuja. Teksikö nää vähän lisävahinko? En oikeastaan varma. Aika kestäviä nuo edelleen.
Kristalleilla tosiaan saa jotakin erikoisominaisuuksia näihin joihinkin juttuihin. Niitä saattoi pystyä yhdistämään kompassiinkin, mutta muista sitten, että mitä siellä löydettiin. Ehkä jotain tavaroita. Tämä se on. No niin, nyt vaan pois täältä. Se oli siinä sella. Koska mä aloitin tämän kentän? Nää kokeet on tosiaan aika pitkiä. Että niin ei kyllä tarvitse tulikoon enää mennä läpi. Harmin paikka. Joo, ehkä ei. Elä ja anna toisten elä. Muistelinkin, että jotain traagista täällä tapahtuu. Ja oikeas olin. Hetkone. Huhu. Kivi. Ei mä oon missannut yhden aakkosen. No ei se haittaa. Ei mä oikeesti kiinnosta. Oliko tää uloskäynti? Ui joku. Huhua. Pitäisikö mun tehdä semmoinen temppu, että mä otan tämän vanhan tallennuksen ja skippaan tulikokeen? Vai haluaako ihmiset välttämättä nähdä senkin kentä? Aika ottaa muistikortti käyttöön. Nähtäis vähän muuta jännää siinä sitten. Näyttää oikealta valinnalta. Palaat vielä. Palaanko? Minne haluat mennä? Tuli kokeeseen vaan. Voi turkane. Mennään sitten. Kirkkaat kristallit. Otetaan vähän kirkkaita. Asiahan on niin, että mä en tykkää koko tulikokkeen tässä sitten pisaraakaan. Käydään seikkaamaan siellä vähän se. Saadaan siitä mukavaa kurjuutta. Joo, no just tallennettiin, niin ei tänään. Haluaisitko tallentaa tilanteen? Valitse taso ja käy kohtaus. Taas spoilaantu. Ulompi Atlantis.
Niillä on kyllä pelit ja vehkeet mukana, kerta kaikkiaan. Etenkin kaikki ne, mitä siinä elokuvan lopussakin on. Kurjuuden maksimut, kyllä. Tähän on tultu. Tulikoe. Täältä löytyy tulikristalli. Epoksen mukaan se löytyy valtavan kivipatsaan pään takaa. Meidän pitää siirtää patsasta jotenkin saadaksemme timantin. Huhu. No, toisaalta tämän paikan kurjuus on huomattavasti suoraviivaisempaa kuin mitä siellä jääpaikassa on. Tein tämä nyt. Niin kauhea paikka on, vaikka vähän kauhea onkin. Mitäs meillä tää on? Mitä sä haluut, Bent? No, en mitään. Winia täällä pääsee käyttämään sitten vähän myöhemmin. Oho. Pääsin nauttimaan lattialämmityksestä. On muuten paras asia ikinä näillä pakkasilla. Näin välikommenttina. Haetaan nyt tuo tuolta, ettei jää yksin. Päästäkö nyt vaihtamaan Winniin? Kyllä. Sympaattinen räjähdejäpä. No niin. Siinä on se tämän paikan kurjuus. Just tuo. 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 Hyvin, mene pois. Vahvat tyypit, kuten Vinny ja Milo, voivat siirtää monia esineitä. Yritä työntää tätä kiveä. Vahvat tyypit, kuten Milo? Okei. Okay. En tiennyt. Eikö tänne? Okei, pystyy se Winnie kiipeämään näitä kielekkeitäkin. Mä rupesin jo ihmettelemään. Minkään mä haluun. Tää näyttää kivalta. Tää on tätä herrasmiesmetsästystä. Granaateilla vaan. Laavakristalla. Kuulostaa hienolta, mutta se ei ole se, mitä tänne varsinaisesti tultiin hakemaan. Tämä on joku pirkkakopio. Nämä muuten osaa myrkyttää nämä vihreät itikat. Muistaakseni näin. Katalia epäleitä kyllä.
Harmi, kun ei voi tämä... Näitten muitten aseisiin ei voi yhdistää noita kristalleja. Voisi kova sana nähdä, mitä tapahtuu, kun pistää näihin käsikrannatteihin jotakin mystistä atlantilaisvoimaa. Nyt mennään... Joo, tää on hieno kohta. Tää on tosi hieno kohta. Pitää työtää näitä laatikoita, mutta kun... Tuo laava jää vaan koko ajan riuhumassa. Mitä sitten? Anki. Kärpäsi. Ja... Joku ytökän elämää hahmo. Oli. Etsit tällaisia tummia kiviesiintymiä. Mailon kaltaiset ketterät tyypit pystyvät kiipeämään niille. Kokeile sinne. Mailon kaltaiset ketterät tyypit? No niin, joo. Winnie ei etene tässä paikassa ollenkaan. Sama avataria niin, että Raffaello sanot, oho. HP alkaa kyllä vähän huvetaa, että pistetään uusi ensiapupakkaus käyttöön. Kun on kerpasi jotakin toimenpiteitä. En oikein muista tehneeni niillä pitkään aikaa mitä. Voit löytää kiviesiintymiä seinien lisäksi myös katosta. Katso ylös. Tuolla on yksi. Hyppää ylös. Hyppää ylös ja tartu kiinni. No mähän hyppään. Joo, ainakin 4K-rebootti. Ois kyllä kova. Ostaisin ja lahjoittaisin Suomistelimit maratonissa, ettei mun itse tarvitse pelata siitä. Laama kristalli. Mutta mitä näillä tehdään? Selviääkö näiden käyttötarkoitus vielä tänään, vai loppuuko aika ennen sitä? Jännitys tiivistyy. Voi kouhea, siinä on tommonen. Punainen itikka. Onneksi tässä ei tarvitse niin tiuhaa vaihdella aamua, mitä Donkey Kongissa. Onkin on 64. Sitten voisi melkein mennä moti.
Tässä ei ole kyllä läheskään niin paljon kerättävää. Aha, siellä on aakkona. Siisti. Kouhura istaa sen mukaan. Joo. No niin. Tähän ne laavakivet tökätä. Atlantislainen paneeli, jotain puuttuu sen keskeltä. Something is missing. Jääkristalli siihen. Ei voi kuin voittaa. Tai jännä, tässä ei pidä painaa siihen suuntaan, minkä haluaa vetää sitä tuota palikkaa, vaan pitää vaan ylös tai alaspäin. Se on jo hyvä, että se on tommonen kiinteä suunta, minkä pitää työntää, mutta se on aika hämmentävää aluksi. Käy turpi. Käy on... Milo ei selvästikään nyt kerro kaikkea. Se on joku teräsmies. Ei tunnu missään. Mutta kärpäs kyllä sattuu vähän se. Tai se on joku heikkous pitää olla. Ylipäätään saa kiinni, että voi vetä. Niin. Tää on vahvat sormet. Jaa, aika alkaa lähestyä. Onko Tsuhnalla setit valmiina? Ui, kärpäsiä. Menkä pois. Puss. Se siellä. Ei kun joo, ei vielä. Ei oo vielä tärkeä. Pelaa läpi vaan. Ai jaa. Joo, ei tässä mene kun varmaan pari tuntia, pari kolme tuntia. Hyvin ehti 2 minuutissa. Tää oli tyhmä paikka. Mitä täällä piti tehdä? Nämä katkaisijat ratkaisevat edistymisemme, mutta niitä pitää painaa oikeassa järjestyksessä. Näin joo. Mikä se oikein järjestys oli? Tää, joo, nyt mä muuten muistan tuon patsaan merkityksen. Se rankaa soi, jos pistää väärän. Just noin. Tuntui pahalla. Pistetään kaikki vaan. Kaikki toimii. Joo, kyllä ne vielä voi pieleen mennä. Mulla ei vähän alkoi jännittämään, kun tuossa 10 minuuttia striimin alkuun ja Elkato ei saa signaalia. Onneksi Opsin uudelleenkäynnistäminen auttoi. Mutta joo, eiköhän mun vuoro olla tässä, että se on kiitos katsojille ja jatketaan Tsuhnan pelillä sitten tästä. Ja Tsuhnakin voi pelata siinä sitten samalla. Tässä on kiitos ja hyvät illan jatkot.